Ei parallaan taas kaikki, on TCP täällä ja tervetuloa Atlanta Trashers Franchise Moden pariin. Runkosarjan päättävä jakso, trade deadline ja kaikki muut härpäkkeet siinä kyljessä. Tästä on hyvä lähteä kohti playoffeja ja toivottavasti niitä playoffeja. Ja toivon mukaan kohti sitä Stanley Cupin äh, jahtaamista ja finaaleja vähintäänkin. Jos edellinen jakso on kattomatta, käykää tsekkaassa. Siellä pelattiin pari kuukautta ja saatiin jälleen kerran ikäviä uutisia, kun Andre Vasilevski loukkaantuu toisen kerran jalka. Nilkka, nilkka, taisi murtua ja on vasta maaliskuun lopulla pelikuntoinen, joten se tietää sitä, että Noah liiden joutuu kantamaan tämän joukkueen sinne pudotuspeleihin. Toivottavasti niin tekee. Tuolla omassa divisionassa meille tuota painetta lyö Blue Jackets, joka on neljä pinnaa meidän perässä. Eikä Rangerskään ole vielä hirmu kaukana, on seitsemän pinnaa, pinnaa jäljessä. Mutta näillä otteilla meidän pitää grindaa tuosta kuukaudesta ne tarvittavat, tarvittavat voitot, että me sinne playoffeihin mennään. Ja tämän kauden erikoisuus on se, että trade deadline on viimeinen päivä helmikuuta. Ja lähdetään katsomaan, mikä siellä on tilanne mitä siellä on viimeisessä vaihtopäivässä. Onko siellä mitään niin merkittävää, että meidän pitäisi osallistua? Morris Sider on täällä puolustajana. Mitä sieltä halutaan? Sieltä halutaan hyökkääjää. Se on yksi vuosi 9,2 miljoonaa. Ihan järkyttävää. Joel Eriksson, e Colin White, Martin Nages, Nikolas Roa, Ilja Samsonov, uh, Catton, uh, tää on, tää tota sentteri kai, näin, näin mä, ymmärsin. Joo, se, tällä ei ole sopimusta tuota, Bostoniin ja sitä myöten ei ole myöskään ole oo, oo semmonen pelaaja, mitä pystyttäisiin ylipäätänsä käyttämään. Oh, uh, de Brinkat ja Lil, täällä, mutta ei, ei niinkun hirveesti mitään ihmeellistä oo. vaihdettavissa pelaajissa. Katsotaan tuolta blokit vielä läpi. Jos katsotaan blokkeja, niin Anaheimilla ei mitään ihmeellistä. Arizonalla Jenik, jolla on aika vähän vaihtoarvoa. Siihen nähdään, että on 90 overallia, miljoonan, puolentoista miljoonaa soppari vuosi jäljellä. Plus, että niillä on kolme RFA-kaveria tuolta, eli en yhtään ihmettele, että ollaan siirtämässä näitä eteenpäin. Bostonilla tosiaan Catton, jolla ei ole sopimusta RFA, RFA-na tuolla. Muuten aika lailla. Hiljaiset, Buffalo, Klinberry, ei muuta oikein. Tuolla ei ole kelkarilla ketään. Carol Lainalla, Martin uh, Pokkia, Slavin, Ethan Bear ja. Ajus Suter myöskin, Zach ja Lilje myös. Eli aika paljon on Karolainallakin pelaaja, eli uudelleen rakennusta on aika moni joukkue tekemässä. Jamnov ja Straakka Minkälainen toi, minkälainen toi on? Viktor Vissiinkin kyseessä jo. Viktor Ulofson. Ykköskentän roolissa Kaksi pinnaa tähän vuoteen. Aika hyvät tehot. Seiskakierroksen varaus. Sopii meillä vaan ylivoimaan. Tohon to -to hintaan tämä kaveri ei olisi pahaa, pahaa ottaa, mutta se ei meille mihinkään sovi. Niin poistutaan tuosta kaupasta. Mä luulen, että meidän on ihan turha lähteä katselemaan hirveästi tänne, että mitä täällä on. Olisiko meillä, katsotaanpa tuo vielä, että onko meillä yhtään sellaista pelaajaa, ketä me voitais miettiä siirtää eteenpäin. Jos ajateltaisi vaikka, että Troy Terry olisi semmonen, minkä minä voisin siirtää eteenpäin noilla tehoilla ja tuolla palkalla, mikä on 5 miljoonaa, niin mitä me saatais Troy Terrystä vastineeksi? Ota, mitä. Katsotaan, mitä tää tarjoaa. Joe Veleno, Björkstrandia ja Detroitin kolmosta. Nix uh, Nick Schmaltz, ja Seattlein kolmonen. Sam Reinhardt, Seattlein kolmonen ja nelonen. Uh, Travis Konekni, kolmonen ja nelonen. Steven Stamkos, Washingtonin kolmonen ja nelonen. Ai ai, ei, ei, ei oikein hirveitä Troy saada. Olisiko täällä muita? No ehkä Zack Bowie, joka ei oo hirveästi kehittynyt. Bowie voisi olla semmoinen siirrettävä palanen. Mitä, mitä Bauista saatais? Kauppoja ei löytynyt, no niin. Pauliakaan ei saata siirrettyä eteenpäin. Ja Parks myöskin samassa veneessä. Okei, Parks on nyt ihan ok pelannut kumminkin, tai ok kehittynyt. Miten se toi Bullis? Löytyykö Bullisille mitään ottajaa? 20. Buffalon kolmonen ja nelonen. Coloradon kolmonen ja kolmonen. ja seiska. Kolmonen ja kolmonen. Kolmosia tarjotaan. Greenway. Jolla olisi kaksi vuotta sopimusta jäljellä. Ja nelonen. Greenway ei vaan taida sopia meille mihinkään. Sitten on noita kolmosia. Finit ja kolmosia. Thomas Mayer ja Pittsburghin nelonen äh, puolustukseen ja kolmoskierroksen varauksia. Aika lailla kukaan ei tarjoa kakkoskierroksen varausta Mayfieldia ja Kälkärin nelosta. Ja tosiaan kukaan ei tarjoa kakkoskierroksen varausta. Mikähän olisi se joukkue, mihin me voitaisiin tämän siirtää? Onko se Montreali Mä Predatorsi. Keneltä me saatais parhaat varaukset? Tuolta saatais Pittsburghi ja Calgary. Jos me siirretään San Joselle se ja otetaan sieltä Calgary ja Pittsburghin kolmoskerroksen varaukset. Paitsi että meille tulee trade, niin me ei voidakaan sitä tehdä. Hylätään tuo. Halutaanko me sit kumminkaan? No otetaan se bulli sieltä. Laitetaan se eteenpäin. Tehdään nyt yksi diili meillä on nyt aina yksi, yksi, kauppa tehdään. Tulisi tuolta 20-vuotias, 63 overaali, top 6 hyökkääjä. Missä se oli se tarjous, mitä me saatiin Sarksilta? Eli Sarksi antaa meille Kälkäri ja Pittsburghin kolmoset. Ne on vuoden päästä. Ne on vuoden päästä ne, ne kaupat. Eli kaksi, Islanders tarjoaa kolmosia tällekin vuodelle. Ei ole yhtään joukkoa, mikä tarjoaisi kahta tässä. Daxi ja Pittsburghin. otetaan tuo. Daxi Pittsburghin diili Detroitilta. Kaksi kolmoskierroksen varausta tälle keväälle. Niin saadaan, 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 siitä hyvää hyötyä. Jamnov, Kovins, Spurgeon, ja Detroitin kolmonen. Toi Lekerimäki, sillä ei oo vissiin sopimusta. Ja joo, 87. Ai ai, maalitykki. Mä en tiedä, Sopis sopisi neloskenttä ja ylivoima. Tähän siis olisi aika hyvä kaveri ottaa. Mutta ne ei ole saanut sille sopimusta ne haluaisi Shamnovia. Govia ja Spurgeonia. Mä en, mä en halua lähteä tohon. Mä en haluan antaa noita meidän junnuja tuolta. Mutta katsotaanpa toi Detroit ja Lekkerinmäki. Mikä se vaihtoarvo on? Tämä voisi olla niin ajatuksena ensi vuodelle, jos se uusi kausi tulisi, niin me saatas tosta ehkä, ehkä rakennus... No niin, ja totta kai toi Dandas, McLeod... No juu. Oi, oi. Tuo pitäisi olla, jos me tässä ikkunassa ollaan, niin ei pitäisi tulla diilejä. Katsotaan, onko meillä vaihtovuoroja antaa tuosta lekkerimmäistä sen verran, että me saataisiin se joukkueeseen. Ehkä, ehkä sieltä, kun ne oli kiinnostunut niistä meidän maalivaheista. Shamnovista esimerkiksi on 20. Ehkä Ladendres olisi ennemmin se, kenet mä antaisin tuohon 5.8 ja 2.1, niin jo. Joo, annetaan, annetaan late... hel... Annetaan tuon den dressetosta, ja katsotaan joku varausvuoro tohon ylkeen. Ne olisi kiinnostunut vaan meidän ykkös. Meillä on jälleen meillä on neljä kolmoskierroksen varausta. Mennetään Kälkärin kolmonen. Voidaan antaa onko meillä vitos? meillä on kaksi vitosvarausta. Annetaan meidän vitonen. Eli Latendres, Kälkärin kolmonen ja meidän vitonen Lekkerimäestä. Ylättyy. Mm, vaihdossa ne ei riitä ja edelleen Eriksson ehkä yrittävät tunkea meille. Käsittämätöntä. Okei, katsotaan kenestä ne on kiinnostunut. Ladendrayssä voi olla se yksi vaihto tohon. Dandas on 6420, top 6. Pistetään Dandas tohon. Ja pistetään se maalivahti. Oi, ketun leipää. Mulla menee hermo tähän peliin, kun nämä, siis koko ajan tulee jotain tyhmää kauppaa, mistä minä en ole yhtään kiinnostunut. Ja sitten joka kerta mä joudun uudestaan tekemään sen, mitä mä olin tekemässä. Miksi tää peliin pitää olla tämmönen, sanonko mikä, oikeesti niinku ärsyttävä. Me ei saada mitään aikaan tästä pelistä. Varsinkaan kun täältä nyt ei löydy edes mitään, mitä me halutaan laittaa tänne. Nyt sit se maalivahti. Ai ai ai. Mä oon niin varmaan kuusi kertaa laittanut nämä kaikki tähän ja aina tulee joku tarjous. Lyödään tonne vielä vaihto, kolmoskierros. Mm. kolmonen, Kälkärin kolmonen. Mm. No niin, vihdoinkin. Nyt ollaan saatu kaikki. Dandas, Latendres, Kälkärin kolmonen, meidän nelonen. Tuosta Lekkerinmäestä. kratan mitä ne sanoo. Ne hylkää sen. Arvo ei ole läheskään riittävä. Oh, Saadaanko kahdella kolmosella? saadaanko kahdella kolmosella? Mä oon laittanut siis nämä varmaan, varmaan kuusi, seitsemän kertaa tänne ja aina kun mä oon päässyt tähän kohtaan, niin, niin nämä tota, hylkää tai tulee joku trade. Me ei saada. Poistutaan kaupasta, poistutaan viimeistä vaihtopäivästä. Mä en tykkää tästä yhtään. Rotaan tuleeko vielä jotain kauppaa. Robinsonista tulee tulee tuota suojaamaton Teiska 9 Työmyyrä 32, ehkä me ei tuommoista, tuleeko kenestä ketään muuta, ei tuu ketään muuta eikä tuu mitään diilejä enempää. Lähdetään menemään, <coughs> mulla on tuonne 18 päivään, kun mun mielestä 16 päivä piti Vasilevskin palata. Conor Murphy, Kaksi vuotta jäljellä, toi näyttää, että se olisi jo kolme neljä ja top kutonen Lähetään. Lähetään maaliskuuta eteenpäin sillä, että Puustinen loukkaantuu jälleen. Oi oi, William Carlson. 4,1... Olikohan meillä on mitenkö William Carsonissa varaan 3-5 tosin. Ei me, ei me tarvita ottava ottelu tähän näin. voitetaan 6-4. Jatketaan vielä jatketaan tätä boostista ihan vielä pelaavaan kokoonpanoon Vancouver kotona. Vitään 2-1 Seattle kotona. Mitenkään voitetaan 7-5 Buffalo ja Chesley on loukkaantunut. No nyt me voidaan se boostinen ottaa sitten pelaavaan kokoonpanoon, kun meiltä aina loukkaantuu joku puolustaja tai pelaaja. Tämä on niinku käsittämätöntä. I Mä en ymmärrä, miten koko ajan voi joku pakki loukkaantua tai maalivahti tai ylipäätänsä maalivahti. Miten usein, ma oho, hävitää 9-3 Buffalolle. Mut miten usein, ja nyt me ollaan kaheottelun tappioputkessa, nyt tää kääntää tää Kingsi. Voitetaan 6-5. Brandon Tanev on suojaamaton. Tanevil on varmaan vanha, niin ei lähetä siihen. Columbus Voitetaan 4-2, kun Vasilevski voi palata. Pelataan vielä to Islanders-matsi. Mä otan kohta loukkaantumiset pois käytöstä, kun näitä tulee koko ajan. Islanders vieraissa. Voitetaan 5-2. Vasilevski ei ole vielä ihan täysin pelikunnossa, joten... Mä en uskalla ottaa sitä vielä pelaavaan kokoonpanoon. Simuloidaan tosta kolme matsia vielä. Viikon verran eteenpäin Florida. Um, no. Ä, edelleen mä kaipaisin tähän sitä, että jatka. Mutta mennään nyt muokkaamaan, koska ei me muutakaan voida. Saadaan kun saadaankin Vasilevski maalipuikkojen väliin. Oli tervehtynyt. Ja Okei, okay. Pustinen on palannut, joten me joudutaan tekemään jälleen muutoksia. Hävitään Floridalle 4-1. Vekasi, Rangers, miten käy? Hävitään 3-1. Hävitään 3-2. Ja nyt Basilevski on palannut kolmella tappiolla joukkueeseen, joten me vaihdetaan maalivahtia. Vaihdetaan Erliiden maaliin. Ja otetaan Pustinen samalla sinne pelaavaan kokoonpanoon simuloidaan viikko eteenpäin. Mitä tapahtuu Toronto vieraissa? Voitetaan 4-3, Chicago kotona voitetaan 6-2. Winnipeg Colorado kuu loppuu vielä. Voitetaan 3-1, Troy Terry on loukkaantunut. Kyynärpää vamma huhtikuun 7. päivä. Tämä nyt tietää sitä, että me joudutaan kakkoskenttään tekemään muutoksia. Me voitetaan vielä Coloradokin siihen kuun loppuun. 5-4. Jatketaan tästä sitten vielä tuonne. Noin viimeiset neljä matsia. Katsotaan, miten käy. Tässä runkosarjassa playoff-paikka on, pitäisi olla meille varma jo. Tampa Bay kotona. Washington tähän Boone Jenneri. Ei me, Boone Jennerillä, vaikka on pieni palkka pari vuotta jäljellä, niin emme tarvita. Tampa Bay kotona. 5-1 voitto. Troiteri voi pelata, mutta ei oteta sitä ihan vielä. St. Louis kotona. Hävitään 5-3. Philadelphia vieraissa. Kun Kravchenko on loukkaantunut. Okei, okay, otetaan. otetaan nyt se vaihto. Otetaan nyt se Chesley sinne kolmos ja Troiteri takaisin omalle paikalle. Justin Folk. Justin Falki vaikka se on 3 6 niin 8 5 overalli, olisi on pelannut kaksi peliä vaan. Toi olisi niin, niin hyvä, hyvä puolustaja playoffeihin justiinsa. Mutta emme tarvita. Philadelphia vierasta toivotaan, että otetaan sit voitto. Ei tiedetä, mutta hävitään Predatorsille. Voitetaan 5-2. Philadelphia hävitään Predatorsille 5-3. Joten 5-1 voitto, 5-3 tappio, 5-2 voitto, 5-3 tappio ei, ei toi järin hyvä toi kuun loppu, me päästetään ihan liikaa taas maalia. 52, 22, 8, mihin se riittää? Oman divisionan voitto ja konferenssin voitto. 112 pinnaa, melkein 300 tehtyä maalia, 3,60 maalia, mutta nyt se tuossa loppukaudesta taas kipuus lähelle kolmea toi päästettyjen keskiarvo. Heti kun sieltä Vasilevski tuli takaisin, loukkaantumisen jäljiltä ei ollut ihan terävimmillään, niin heti se hiipii lähemmäksi kolmeen tuo päästettyjen keskiarvo. Ja sitten kun liiden ei vielä ole mikään huippuveska, 31,7 ylivoimaprosentti on loistavaa. Alivoimaprosentti 835 on huomattavasti parempi kuin mitä viime kaudella. Ja paljon paljon parempi kuin mikä kenelläkään muulla, paitsi Filadelfialla meidän divisioonassa. Philadelphia, joka muuten meni playoffeihin. 27-12-2 kotona, paras meidän divisioonasta. Vieraissa 25 10, 6. Ainoastaan Columbus voitti enemmän pelejä vieraissa kuin me. Ja viimeiset 10 6, 3 ja 1. Vaikka se välillä tuntuu, että ei niin hyvin mennyt, niin silti vaan kolme tappiota viimeiseen kymmeneen varsinaisella peliajalla. Ja sitten jos katsotaan koko liikan osalta, niin me hävitään vaivaisella pisteellä Presidensstrofin Edmonton Oilersille. Ne oli ne kauden lopun pelit. Me hävitään vähiten pelejä niin kuin kaikista joukkueista, mutta yhdellä pisteellä Edmontoni vie Presidensstrofin. Edmonton on ainut joukkue, joka tekee yli 300 maalia. Meillä taas sitten on kes... päästettyjä maalia vähemmän. Columbus päästi vain 219 maalia, mikä on ihan loistava määrä. Ylivoima myöskin meillä varmaan liikan paras. Joo. Alivoima liikan K neljänneksi vai viidenneksi paras, mikä on hyvä. Sieltä ja esimerkiksi Colorado ja Kälkäri, jotka ei pääse edes playoffeihin, niin niilläkin on parempi ylivoima kuin, alivoima kuin meillä. Kotisaldo. Kenellä on paras kotirekordi? Edmonton voitti 30 peliä kotona. Me oltiin toiseksi paras siinä Los Angelesin kanssa. Ja vieraissa vaan Columbus voitti enemmän otteluita tosiaan kuin me. Joten aika hyvä. Aika hyvä oli tuo meidän runkosarja. Armi, että President's Trophy jäi saamatta. Piste pörssissä. Niin vain Matt vei yli 100 pinnaa tekijä yli 50 maalia. 52 maalia, 50 syöttöä. Miroshinchenko jäi kolme maalia siitä sadasta, tai 50 maalista. Jäi vähän, vähän siitä sadasta pisteestä myöskin. Ja Leo Carsonilta järkyttävän hyvä 90 pinnan kausi. 36 plus 54. Ja kaveri pelaa kakkoskenttää. Kotkaniemi 79 pinnaa paras senttereistä. Lundelki keräsi itteensä 68 pinnaa. Reuteri 63 pinnaa, Pukka 59 pinnaa. Oliko Pukalta jopa yksi parhaista kausista? No, itse asiassa ei. Kaikki muut kaadet on ollut parempia. Nyt yhtä paljon pisteitä kuin edellisvuonna. Pari maalia vaan vähemmän. Ylivoimalla tosin tänä vuonna teki hurjan määrän pisteitä, mikä, mikä edes auttoi. Ää, nasemka, ää, nasem Kadri, Kadri. 41 pinnaa, mutta miinus 8. 17 pinnaa ylivoimalla ihan hyvää. Nikulin 39 pinnaa. Rajan Pulok 37 pinnaa. Pulokilta ihan järkyttävän hyvää kaus puolustajan paikalta. Oli meidän paras puolustaja. Janne Kuokkanen 33 pinnaa. Ihan ok peliä. Terkatsev 22 pinnaa. Pieni pettymys. 12 peliä kumminkin sivussa oli. Jos verrataan viime vuoteen, milloin se teki 50, mitä se teki? 52 pinnaa, niin onhan tuo 30 pinnan pudotus niin aika, aika hurja pisteiden valossa. Forsberg teki 19 pinnaa, mutta miinus 13 neloskentän sentterinä ei. Neloskenttä ei ollut hyvä. Brandon Kaala 16 pinnaa, mutta suurin huomio kiinnittyy plus 30 yhteen, mikä on varmaan joukkueen parhaita. Ryan Chesley 13 pinnaa plus miinus nollalla vaihtelevia esityksiä nyt siellä kolmosparissa Kravchenkon kanssa, kun toinen Kravchenkon pojista on loukkaantuneena. Teemu Puustinen 13 pinnaa plus 28, hyvää ruukkia seisoni mutta pelas vaan 54 peliä. oli niitä kauden alusta muutaman matsin poissa, kun mä en nyt ihan hiffannut, että se oli näin hyvää oikeasti. Kristensen 12 pinnaa miinus 10, sieltä kolmoskentästä ei oikein, tai neloskentästä ei oikein niitä tehoja löytynyt ja varsinkin omissa soi aika rutkasti. Stanislav Kravtsenko 7 pinnaa plus 11. Dolsenkov päästös pelaa kakkoskenttääkin miinus 3 ja 6 pinnaa. Ja Vitali Kravtsenko loukkaantui kauden loppupuolella, niin ei sitten olisi pelannut, mut 3 teho pinnaa ja plus 10, niin kyllähän on selkeitä että jos Kravtsenko pelaa kolmosparissa niin että ne ottaa plussaa 10 verran, niin kyllä hänen kannattaa siellä pitää. Sitten jos katsotaan maalivahtipuolella, Erliiden pelasi 50 peliä, 29 voittoa, vaan 1-0 peli, 9, 910 torjuntaprosentti, 279. Vasilevski 37 peliä, vaan, mutta 24 voittoa niissä. Jos Vasilevski olisi terveenä ollut, niin se olisi varmaan, varmaan pelannut 50 peliä ja ottanut sen 40 voittoa. 4-0 peliä, 2 Vasilevski oli hyvä, mutta loukkaantumisherkkä. Ah, Tämä on niin... Kyllä meidän vaan Vasilevskillä silti pitää pudotuspeleihin lähteä. Ja koko liikan osalta Edmonton kaksikko, McDavid, Drysaitel, kärki kaksikko, Mitskovi heti siinä perässä, sitten Kingsin Pedard ja sitten meidän Miroshnyshenko, sitten Bostonin Howard ja meidän Leo Carson, Eli meillä on kolme kaveria, kahdeksan parhaan, piste, seitsemän parhaan joukossa kolme kaveria, mutta Rai Saitteli ja McDavid kärki kaksikko ja näköjään McDavid teki 61 maalia, joten vie, vie sillä Morris Risardinkin Mitskovin nenään edestä. Jos katsotaan maali, maalipörssi samaan niin joo, Mitskovi oli kakkonen, Mirosnisenko kahdeksas, vai seitsemäs näköjään Mirosnisenko, mutta järkyttävän hyvä kausi kokonaisuutena meidän hyökkäysosastolta. Tästä on hyvä lähteä pudotuspeliin. Katsotaan miten puolustajat, kuka oli puolustajien ykkönen. Thomas Shabot, Brand Clark, Kael McCarr, Quinn Hughes, Darnell Lewis, Anthony Honka. Mua kiinnostaa, missä on Girard. Löytyykö tästä lähistöltä? Minetiaali, niin mitä me yritettiin tehdä, saada, niin oli 48 pinnaa tehnyt. Ei, näys, ei näy, ei täällä. Tota, Rasmus Dalinikin oli parempi selvekeri tuolla. Ryan Pulocki, 37 pinnaa oli meidän paras tosiaan. Ja tämä kertoo sen, että Samsirardin siirto eteenpäin oli hyvää hyvä, hyvä tuota, tekoa meidän joukkueelta. Maalivahtien ykkönen voitoissa John Gibson 46 voittoa, Komesso 39, Mers Linskis 38 ja niin edespäin. Eniten nolla pelejä, Thatcher Demko 9 kappaletta. Kertooko tämä siitä, että meidän olisi pitänyt saada ennemmin Thatcher Demko kuin Andre Vasilevski. Vasilevskillä kumminkin puolet vähemmän melkein noita pelejä ja melkein yhtä monta voittoa prosentissa Vasilevski tuolla lähes yhtä tai pikkasen parempi kuin Mers Linskis, joka tulee voittamaan vesinan noilla otteilla. Mä ihmettelen, jos Vasilevskille se vesina annetaan. Toki jos me voitetaan Stanley Cup, niin ehkä se sitten voi kääntyä Vasilevskin puoleen. Tullaan kanssa kenttäpelaajista. Matthew Wood teki 60 pinnaa Karolainalle. Aaron Kiviharju teki Arizonalle 51 pinnaa, Antonin Verolt 48 pinnaa ja niin edespäin. Vjatsislauni kuuli, niin meidän pelaajista pelasi ruukikauden nyt 39 pinnaa. Ihan hyvää ruukkia. ruukkia. siis on melkein 40 pinnaa, niin se on aina positiivinen juttu. Tästä on hyvä lähteä sitten ehkä meidän viimeisiin playoffeihin paina peukkua, tykkää videosta, tilaa kanava ja kommentoi, mihin asti luulet Atlanta menevän näissä playoffeissa. Joukkue on pikkasen eri tavalla rakennettu kuin aiemmin ja se selkeästi on hyvä juttu. Me nähdään ensi jaksossa, jossa selviää myöskin, ketä vastaan me pelataan playoffeissa ekalla kierroksella. No TCP taas täällä, kiitti seurasta. Morjens!